Moro! Tällä kertaa katsotaan, miten irrotetaan tuo Mercruiserin Bravo-vetolaite ja mitä kaikkea siinä pitää ottaa huomioon. Ekana irrotetaan nämä muovitulpat näistä trimmisylinterien päistä ja sitten irrotetaan trimmisylinterit ja sitten päästään tuohon perävetolaitteen irrotukseen. Ja ennen kuin mä otan noin perävetolaitteen 6 mutterin auki, mä laitan tuohon ton ketjutaljan valmiiksi ja sitten irrotellaan ja katsotaan mitä löytyy. Ja nämä osat on hyvä kerätä tähän näitä tällain vaikka järjestykseen trimmilevylle, jos on paikka mihin laskee. Nämä on nämä isot mutterit on 16 siinä ja trimmisylinterienkin mutterit on 16 siinä. Ja sitten jos tietää, että näitä ei ole avattu hetken aikaa, niin ihan käsin vaan, koska jos ne on kovasti kiinni, niin tällaisella koneella ne katkee. Nämä kaikki kumipuuslat olisi hyvä pitää vesivaseliinista jossain hyvin rasvattuna. Kaikki kierteet ja näitä ei tarvitse tiukkaa laittaa, kun näihin ei kohdistu käytännössä kauheasti voimia muuta kuin ajaessa pystyvoimat, mutta se riittää, että nämä pultit on, tai mutterit on kiinni. Näihin on huoltomanuaalissa ihan noin momentitkin, mutta mä oon laittanut ne vaan tuntumalla ja hyvin on pysynyt. Ja vähän joutuu nostaa perävetolaitetta, kun mulla on pikkasen trimmiä ylhäällä, että perävetolaite menee sitten ihan ala-asentoon. Ja tää kun on nyt Bravo 3 alavaihteella, niin se simmipala on täällä sylintereiden takapuolella. En saanut kiinni. Trimmisylintereitä ei tarvitsisi ottaa kokonaan pois. Ne perävetolaite mahtuu kyllä tulee tästä pois ilman, että trimmisylinterit ottaa pois. Mutta mä otan ne pois edestä, niin ne on helpompi käsitellä perävetolaitetta tässä näin. Tässä Marino 2.3 on nyt perä aika pitkällä, että ketju melkein osuu tähän törmäyslistaan, kun laittaa tunkin tai ketjutalia paikoilleen. No nyt on paino ketjutaljalla. Järjestykselle ei nyt ole niin väliä, pitääkö nämä mutterit ja prikat järjestyksessä, mutta mä nyt laitan ne tuohon noin, että ne menee takaisin samaan paikkaan. Nämä on aika kovaa kiinni, nimittäin se on aika korkea momentti, mihin nämä vedetään. Ja kone on kakkosella, niin siksi tämä pärrää vähän enemmän. Sitten kun on pultit auki, niin Bravo-vetolaite ei ole mitään muuta kuin lähtee vetämällä pois. Ja paljon oli tiivis, koska se kuului sihinä, kun mä avasin. Ei tules nyt. Missä roikkuu? Täällä on joskus vaihteista vai eri kanittaa, että se kannattaa ottaa hissukseen. Siinä on kyllä mekanismi, joka avaa sen, että se pääsee sen nipukka sieltä pois. Noin. No niin, irrotetaan Bravo-vetolaite. Ja tää näyttää kaikki hyvältä, paitsi että mä tiedän, että toi gimbalilaateri vähän kolisi. Ja nyt kun mulla on tää
perävetolaite irti, niin mä vaihan ton gimbalilaakerin ja sitten mulla olisi tarkoitus vaihtaa toi alavaihde tuohon vetolaitteeseen keskenään, koska mulla vuotaa uloimman akselin Stefa öljyä ja se on aika ikävä tuon luonnonsatamissa, kun on perävetolaite öljy kelluu pintaan, niin ajetaan tää kesä vaikka tuolla Bravo 1 alavaihteella ja katsotaan miten se pelittää tuohon Bravo 3 nähden ja sitten saadaan vähän vertailudataa, että miten energiatehokasta on ajaa kahdella potkurilla versus yhdellä potkurilla. Ja siitä tulee sitten jatkossa lisäjuttua. Jos tykkäsit videosta ja koet tämän hyödylliseksi, niin ei muuta kuin kanava tilaukseen ja peukkuu videolle, niin mä teen näitä paljon lisää vielä. Että mä oon tää teissä itse harrastaja, joka tekee kaiken itse, niin näitä videoita tulee kyllä. Se on moro! Katsotaan, miltä gimbal-laakeri kuulostaa.